Tarkoitu yksi ruuvari enää. Ah, siellä on mies. Sä oot mun. Tuu tänne, tuu täällä. Nyt. Sori. I must do this. Siis kuinka julmaa, että tää tyyppi vaan tässä mekanisoi tota laitetta ja sit mä niinku kaverina tuun sen niskaan ja ammun sitä. Tingsu! I apologize, it was an accident. Just like that. Sit mä menen sinne. Hello. Käydä katsoa, mikä täällä on boogie. Siellä on... Siinä oli joku nappi ainakin tuolla. We are in. Fuck, Nick! Sorry. You could give me some warning. Kiitos. So, what do we do now? Just give me a second. Okay. Fix the goddamn subboat. Submarine, sit me lähdetään sinne sukeltamaan. Tsekkaa, oliko tää mitä täällä tapahtuu. Vai tapahtuuko täällä mitään? Täällä ei vissiin tapahdu mitään. Saatiin kuvakulma vaihdossa. Ja. Kauan voitais ehkä mennä tonne sukellusveneelle. Se on C4 repussa, jos räjähtää. Koska tässä nyt oli jotain. What exactly are you doing? I'm finding a solution to the problem. Nice idea, but it won't fool them very long. Yeah, well, maybe not. But that fucking rift is not gonna shut down by itself, is it? Okay. That might work from a distance. Then what? We take the sub down to the base. And then we take it from there. I'll go with her. What about us? It's a two-seater. You stay here, you find us a way out. By the time we get back, there's a good chance we're gonna have to move fast. What? Wait, that's an order, Nick. Give me the explosives. Joo. You do realize we might not make it back alive, right? Todellakin. Yeah. We gotta do what we gotta do. Sit mennä. Pieni jännitys kyllä päällä. Okei. Pääsen itse sukeltelemaan täällä. Mä yritän olla kolaroimatta, koska se ei oo hyvä juttu veden alla kolaroida. Tarkoittaa hyvin pitkälti sitä, että tulee reikä ja sit vesi pääsee sisään. Ja ihminen ei tunnetu siitä hengittää vedessä. Paitsi jos oot Kevin Costner, sehän pystyy. Ainakin Waterworldissa. Missä se myös joi omaa virtsaansa. Okei, pikkasen ylöspäin. Eikö lähdetä pohjaan? Mä muuten Aidenille jotain, en voi tehdä. Tutka näyttää ok.
kaikuluotain tai mikä nyt onkaan. Yritän olla kolahtamatta tohon. Ethier. Okei, nyt tuli jotain näkyville tonne tutkaan. There. See the lights? Me pois eestä, saatana Ryan, mä en näe mitään. No niin, kiitos. I hope that wasn't a question. Nyt sanotpa sinne jotain. Come the side. Come the call. Mä menen tän. Se on hyvä, että mä osaan ajaa tätä. Dragon. Ammu torpedo. Sille huomaamattomasti. Me tultiin nyt. America, fuck yeah. Ja näin sinä kävi sitten. Human would have held that for so long. Oot sä kunnossa? Perhaps you will be more sensitive to your comrade's pain. My questions are simple. I want to know your name. Who you work for. And how you learn of the existence of this base. Of course, you also have to tell me what happened when you crossed the containment field. Sure. Say nothing, you hear me? I'm going to ask the same questions over and over again until you answer them. What is your name? Mä en sano mitään vielä. Katsotaan, kuinka rumaksi tää menee. That looks painful. All you have to do is answer, and your comrade will not suffer anymore. Ryan on paska jätkä. Still won't answer. Kyllä mä oon jossain vaiheessa puhuu, mun on pakko puhua jossain vaiheessa. What vasta. Do I have to do to make you speak? Ei tätä ainakaan puukota siitä. If I go a little further. Mitäs teet? Mitäs teet? Mitäs teet? Mitä sen lensi? Työkkästä se silmä. Unnecessary. You only have to answer and this nightmare will come to an end. Sä sanoit, että sä tapat meidät joka tapauksessa jotain, siinä ei mitään järkeä. Answer. I beg you. I hate to see people suffer for nothing. Fuck you. 通讯部的通讯已经联络好了. Sieltä tuli joku noheva korporaali. Oma san kuoli. An urgent request demands my attention. I shall return soon to continue our conversation. Sehän tuo näyttääkö päädää sillä tuo tattoo mies tossa. Ihan siisti käsivarsi. Tahtoisin kyllä tollasen. Mut ilmeisesti se joku suojakenttä, kun se mainitsi, niin onko sille jotain tekemistä just noin, ettei mahdollisesti Aiden sit on päässyt mukaan, koska mä en saanut Aidenin käyttöön tossa. Mene ja tiedä. Now what? Act like Asian people. Find a condenser, destroy it and get out. And any idea how you plan to do that? No. But I'll figure something out. Me lähdetään. Me lähdetään. Go. Hello. Nyt vaan monkey see, monkey do. Otat ne boksit sieltä ja lähdet kantaa niitä johonkin. Ja yritä olla niinku vähemmän sille amerikkalaisen näköinen. Okei. Okay. Take the box. Grab one and follow me. Sit mennään. But where? Ei ainakaan vissiin seinään. Mä menen tän. You're Ryan.
yritä näyttäytyä siltä, että sä kuuluisit tänne. Äläkä kolaroi mua nyt. Meidän täytyy olla niinku silleen tosi smoothisti. Mihin me ollaan viemässä näitä? Onko sulla mitään haju? Ei vissiin tänne. Sori, väärä suunta. Et sä voi kääntyä sinne nyt. Nyt. Come on, sit mennään. Okei. Okay. Ah, sen sotilas. Älä katso sitä silmiin, se näkee, että sä oot amerikkalainen. Nice and easy. Tää menee tosi hyvin. Ja Ryan, älä nyt jäädy siellä taustalla. Sä et näytä vakuuttavalta, kun pysähtelet koko ajan. Ja mene pois mun edestä. mä en näe, mihin mä kävelen. Hero! Hyvä. Kello pitää olla stereotypiset vitsit. Niin, ja sä käyttäydyt tolle. Minä ei pitää mennä. Mä uskon ehkä, että tonne. Tai sitten eteenpäin. Mä menen eteenpäin. Ei se ei ollut se, vaan me mennään tän. Hyvä Ryan. Yritän nyt vähän. Älä nyt, mitä sä teet mulle? Tuu tänne päin, älä nyt käyttäydy kuin idiootti. Amatöörien kai joutuu tekemään hommia, niin eihän tästä tule mitään. Ja nyt meillä on Aiden vielä käytössä. Me saadaan sut tapettua. Selkeä, siellä on yksi tyyppi. Siellä oli yksi tyyppi. Joten sun on aika mennä. Sori. Sä näytät ihan hyvältä tyypiltä, mut niinku... There's a soldier in the corner. Yeah, I know. I'll take care of him. Let me take care of this. Sit mennä. Saatais Barry mukaan tänne, se olisi niin hieno. Ah, tässä tuli tän kontrolloitava tyyppi. Sehän sopii. Nää on aina mukavampia nää. Pääsee kunnolla manipuloimaan. Kas noin! Sun silmät kääntyy. Mut ei sille kokonaan. Sä oot silleen niinku puoliksi hallittavissa. Hello there. Siis miksi sä noin teit? Mä oisin voinut käydä tyrmäämässä sen tyypin sieltä. Ja sit me oltais voitu mennä silleen niinku. Silleen smoothisti. Mut ei, sun oli pakko päästä osoittamaan, että sä olet mies ja mä voin pistol whip tää tyyppi koska tahansa. Well, hello there. You gotta get us past him, Aiden. Siellä ei ole ketään. Siellä ei ole joku. Silleen ihan jees, niin kun, että tuo ei epäily mitään. Täällä on tällaiset niin kun, ovet, mitkä avautuu kortilla. Siitä yhtäkkiä yksi ovi avautuu, mutta ketään ei tule esille sieltä. Okei, siellä on tyyppi ja täällä on tyyppi, eli joo. Mut. Voidaanko me vaan kävellä tästä? Todellakin. The condenser's close. I'm feeling echoes coming from the rift. Ah, siinä on se. Okei. This is too easy. I don't like it. Joo, okei. Okay. Johnny, what's happening? Hello, Aiden. It's Aiden. Fuck. Kai tamen liikai. Omen jauen tamen. Eli näin me jätin kiinni.
Ja nyt mä oon Aiden, ja mä en pääse tästä. Ai, okei. Kannatti yrittää kuitenkin. Mutta ollaanko me niinku rajaton Aiden nyt, eli ilmeisesti me ollaan vapaa Aiden. Täytyy se olla ihan siisti veto kyllä. Lähdetään katsoa, mitä täällä on tehtävissä. Hello! Haha! I got myself a soldier. Mä en vielä halua ottaa sitä, mä haluan katsoa vähän muualla. Täällä on. Jostain syystä päädyn aina vessoihin suihkuun. Mä en tiedä minkä takia sen. Sama mitä mä teen, niin mä oon aina suihkussa. What are you doing here? This is a private. Täällä on keittiö. Jatka kattoo. Jatka kattoo futista. Se on vääränlaista futista. Tuo oli sellaista, sellaista sokkeria. Tykkään enemmän siitä oikeasta jalkapallosta, missä itse asiassa potkitaan palloa hyvin vähän. Mutta otetaan tuo tyyppi tota noin haltuun ja... Wakey wakey! Sit mennään. Di-di-di-di. Mut päästäänkö me itseasiassa tästä? Ei me päästä siitä aivan, koska me ollaan kuitenkin niinkun... Henki edelleen, sielu edelleen. Joten mä menen tänne. Tässä on joku... tietokoneen kuva. Siellä on jakari. Siellä on aseita. Mä menen aseisiin. Sieltä mä menen jakariin. Se on meidän tietokoneeseen. Hello there, sir! Can I borrow some weapons? Voinko lyödä sua tällapaa? Joo, hetki pieni. He down. Take AK. Sit mennään. Sitten mä menen jakariin, koska mä uskon sitä kautta me voidaan saada ehkä pois päältä tuo juttu. Täälläkin on myös. French. Mut. Täällä ei oo kuitenkaan mitään. Ehkä mä menen sittenkin sinne monitorihuoneeseen. Kattelen tässä vaan kattoo. Ja sit se kimpos takaisin. What have I done? I just killed my comrades. Ja sit... Wow, täällä muuten on. Portti rikki. Missä se on se? Nyt mä oon ihan päin seiniin. Damn, son! Tää näytä hirveen hyvältä. Hello! Joo, ja sit vielä täältä. Kas noin. Hai tee. Joo. Miks mä oon niin maassa koko ajan silleen? Okei. Okay. That didn't work. Ei vaan uudestaan vaan. Pöyjää! Sit! Me liikutaan vissiin nyt Aidenille sit. Okei. Okay. Mä tsekkaan täältä. Ryan! Sä oot. Sä oot vissi Ryan. Oot se Ryan. Ryan, are you there? Jää tää, mä hiilaan sut. Sä oot vähän douchebag, mutta mä pelastan sut.
Ota, kun mä hiilaan justiin. Vielä tää polvi, sit sä oot good to go. Kas noin, ja nyt mä lyön tän paskasta. Jodie, varo! Se lentää sisään tai ulos. Ouu! Wait for me. If I'm not back in 15 minutes, just go without me. You crazy? Look, Jody, we've done it. The base is destroyed. Let's get out of here while we still can. The rift is wide open. Entities are just gonna come pouring out if we don't close it. No, it's too late, Jody. We gotta go now. It's the only way. You know that. Mä oisin kyllä jäänyt Jodien kanssa silleen niinku, et... I need the explosives and the interrogation. Et silleen, I'll help you. Oi, oi! Tää on tää tribaalimies täällä. Take care of that bastard, Aiden. Todellakin, mä revin sen musteen irti sen... Ei, nyt oli väärä nappi. Musteet irti sen käsistä. Take a look at this. I'm too handsome to die. Sit, käy hakemassa C4-loset. Ne oli täällä jossain. Siinähän ne on. No niin. Okei. Tuo ei kuulosta hyvältä. Damn. Saanko mä itseasiassa tuhottua teitä näillä? Tai sulla? Näyttää todella huono. Wow. Nice and easy. Eli me ei mennä sinne, vaan mennä tänne. Mitä täällä on? Täällä on laboratoor. Saanko sille tehty jotain sille ovelle? Pääsikö läpi sille? Pääsikö. Täällä jotain. What is this? Sure hope this isn't Chris's machine. Okei, täältä me ei varmaan päästä minnekään. Mä käyn tsekkaan. Siellä on laboratuuri kans, mikä on auki itseasiassa. Käympä siellä. Onko täällä mitään? Ei näytä ainakaan. Olisiko jotain, mitä Aiden voi tehdä? Eikä tossakaan. Eikä napa. Ei ole. Joten me lähdetään täältä pois sitten, jatketaan eteenpäin. Pitääkö me niinku... Pompata. Antakaa nyt sen miehen olla siellä. Subgear. Mikä tää nyt on? Aika siistit kyllä. Ready to go! Sinne vaan! Mua kyllä kans vähän. Hua! Here we go. To the tier. It's pitch black. There's gotta be a light on this thing. Keep calm, Aiden. Joo. On kiva, kun täälläkin on näitä.
monstereita. Tää näyttää aika silleen kriipiltä. Mut me selvitään tästä. Nice and easy. Hengitellä rauhassa ja... seurataan valaistua polkua. Kaikki on ihan hyvin. Toivotaan, että nuo ei hyökkää meidän kimppuun. Mikä se on joku näköinen isompi? Oh my god. Come on. Siis siellä on ainakin pieni tier. Uskon, se ei ole varmaan tuo, vai onkohan se tuo. Mulla jotenkin sellainen kutina, että se olisi niin paljon isompi. Mä olen siis käydä... Ei. Okei, okay, okei, okay, joo. Eli mä joudun vähän sinne päivä sinne menemään. Mä en niin kuin ymmärrä, minkä takia ihmiset aina ajattelee siitä, että okei, okay, täällä on tällainen tier. Sieltä tulee tosi demoneita. Ehkä me pystytään kontrolloida niitä ja tekemään niistä meille superarmeija. Siis aina on ihmisillä tollanen niinku käsitys kaikesta. Pakko niinku kontrolloida kaikkea ja käyttää se sotaan tai jotain vastaavaa. Viimeinen, en usko, että tuo. Mut mä en jotenkaan jaksa uskoa, että tää olisi se juttu, koska siis niinkun... sehän mikä siellä laboratuurissa oli siinä pelin alkupuolella, niin sehän oli ihan helvetin paljon isompi. Teari. Jotenkin tuntuu, että tää ehkä ei ole niinkun se lopullinen. Paljon pistetään aikaa. 3 minuuttia! No niin. Todellakin. Okei. Okay. Nyt mä oon vähän niinku kävelemässä tieriin päin, mä uskoisin. Se ei oo hyvä juttu koskaan. Mistä täältä pääsee pois? Siellä on valoja. Siis mä olin menossa, mä näin ne valot kyllä. Joo, mä olisin vaan kiertänyt tän kiven täällä toisen puolta. Okei. Okay. Follow the lights! Sit juoksu askeliin. Helöytee! Eihä. Eihä. Oh god. Okei, okay, sit mennään vissiin. Et sä nyt tuu sieltä. Toi! Oliko siinä niinku X-ää vain X-ää? Tää ei mene hyvin. Se on käsittämättömän kookas käärme. Jääks sinne suurit niinku press X? Nyt on X! Nyt on X! Nyt on X! Nyt on X! Sit mennään! Ja paina tattia, mene ylös, mene! Kiipenkö mä ite? Joo, mene! Ja nyt tää vuotaa tää koko paikka. Fuck! Tuli kyllä niinku jakari. Greatest discovery the world has ever known. Destroyed because of you stupid American bitch. Op. No niin, se oli väärään suuntaan. No niin, se ei mennyt hyvin. Ja sit... Come on! Sieltä tuli. Come on! Aiden! Help me! Mä... omasta mielestä kokoonko? Ai, tekee häijyy. Äläkä nyt, se on se saatanan... Mihin tuo menee? Fuck. Ja sit! Come on! Wow. Op! Sinne! Come on!
Mihin tää menee? Okei, se osuu, se osuu. Ois pitänyt alaspäin. Mut se jäi kiinni sinne. Nyt on mun chanssi. Oh! Tuo on jo hyvä veto. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Ihme idiootti. Me ollaan veden alla. Siinä on ikkuna. Mä taisin saada se, vaikka tuli osumaan. Miksei Aiden voi nyt tehdä mitään? Ei voi. Oh! He did! Oh, fuck. Meidän varmaan kannattaa lähteä tässä vaiheessa. Go, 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 go! Wow, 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 wow! Run, run, run! Wow! Sinne! Op! Mene! Pois! Senkin. Minne mennään? Me ollaan tänne menossa. Hop! Mä olis varmaan pitänyt mennä alas. Mä painoin ylös, silleen niinku syöksy. Se ei mennyt hyvin. Toivottavasti mä oon hukut tänne. Missä mä oon? Follow the buzzards. Me sinne. Okei, meillä on vissiin joku perässä sitten. Vissiin tulossa vettä tai monsteri tai joku. Jop! Go! Tuu! Viime tipalla ja Ryan, you son of a gun! Where the fuck are you? Mä sanoin 15 minuuttia. Vissiin. Nyt nouset sieltä jostain. Kyllä! Missed me! You think I let you down, huh? Hirveä tänne punchline tohon niinku. Sillä on silmä. Boom! Ei oo hyvä juttu. Ota se tökistä. Shockwave killed the boosters. The hole's breached. We're gonna drown. Joo, kiitos. Kiitos. We're not far from the surface. Maybe we can make it to the top alive. Yeah. Sounds like a fucking good plan. No se on oltava se. Se ei siinä muuta. Me voidaan myös hukkua tänne sardinipurkkiin, mut niin kun... Aa! Pitääkö mennä pohjassa? Vissiin mitä painaa. Eikö mun pitää näpyttää? Näpyttää. Go! Ryan, tuutko mukana? Sä tait jäädä sinne vissiin.